En tiedä, onko kukaan enää oikeastaan seurannut Jordan Petersonia. Siitä huolimatta olisi ihan hauskaa kiinnittää huomiota joihinkin trendeihin, joita hänen esityksissään on ollut vuosien mittaan. Jotkut ehkä muistavat, että silloin kun hänen ensimmäinen 12 elämänohjettaan tuli, niin siitä tuli arvioita, jossa esimerkiksi sanottiin, että se olisi kullarismin kaapuun kiedottua uuspuritanismia. Ja tämä tulkinta oli ymmärrettävä. Jos nimittäin varhaista Jordan Petersonia jollain tavalla pitää luokitella, niin se oli nimenomaan sitä, että hän oli antifeministi ja liberaaleja vastaan. Mutta hän ei varsinaisesti ollut teisti eikä avautunut näistä teistisistä asioista. Ja itse asiassa osa jopa vähän näkikin, että Jordan Peterson kiemurtelee uskontokysymyksen kanssa. Ja tämä tavallaan korostaa juuri sitä, että hän ei mielellään puhunut avoimesti nimenomaan tästä jumalakysymyksestä. Tämä oli osaltaan hänen suosionsa takana tietenkin myöskin, eli hän tavallaan pääsee vaikuttamaan arvokonservatiiveihin riippumatta siitä, että ovatko nämä ateisteja vai teistejä. Ja tämä tietenkin on ihan hyvä keino, että ei ärsytetä ydinseuraajakuntaa jakamalla esiin näkemyksiä, jotka jakaa näitä hänen ydinkannattajakuntaansa. Eli ollaan hiljaa ja tabuunnutaan niistä aiheista, jotka ovat herkkiä. Tämähän sittemmin muuttui, eli Jordan Peterson alkoi tuomaan esille aika voimakkaastikin sitten tätä hänen todempi kuin tosi argumentaatiotaan, jossa hän selitti esimerkiksi, että muinaiset kreikkalaiset näkivät polyteistisessa maailmassaan hyvin konkreettisia asioita omissa tuntemuksissaan ja muissaan, ja Mars esimerkiksi symbolisoi aivan todellista ilmiötä, ja nämä ovat arkkityypillisiä tarinoita, ja nämä olivat todempia kuin tosi, jolloinka tietenkin sitten ollaan paljon pitemmällä tässä avoimessa teismissä. Eli tässä nimenomaan korostettiin sitä, että tässä nyt on tällainen tarinallinen totuus, joka sitten on semmoinen, että se on arkkityypillistä, ja Jordan Petersonillahan on tietysti se, että hyvät tarinat ovat arkkityypillisiä tarinoita ja huonot tarinat sitten ovat sellaisia, jotka eivät hänen mielestään ole arkkityypillisiä tarinoita, ja hän on esimerkiksi Frozenia haukkunut sen takia. Eli se hänen argumentaatio, se on vähän elännytkin siinä, että aluksi oli sitä, että jos jokin on suosittua, niin se tarkoittaa sitä, että se on suosittua, koska se vetoaa yleisiin tunteisiin, ja tämä tarkoittaa sitä, että ne ovat arkkityyppisiä, mutta sitten toisaalta hän on joutunut luonnollisesti näiden feminististen elokuvien ja muiden vastaavien kohdalla sitten näkemään asian oleellisesti toisella tavalla, ja tämä on hyvin mielenkiintoista huomata. Mutta eipähän tämä tähän jäänyt. Eli hän esimerkiksi tässä aika vähän aikaa sitten otti kantaa Richard Dawkinsiin ja näki, että Richard Dawkins on hyvin väärässä. Ja tässä yhteydessä hän loi erikoisen puolustuksen nimenomaan monoteismille ja kristinuskolle, joka nojasi siihen, että Dawkinsin ajatus tämmöisestä luonnontieteellä havaittavasta jumalasta on väärä, koska oikeasti nämä jumalat ovat todempia kuin todet. Ja sitten hän selitti pitkästi siitä, miten on oltava tällainen kaikille yhteinen moraalisäännöstö, ja miten se täytyy vahvistaa Jumalalla, ja jotta se on kaikille sama, niin tarvitaan joku tämmöinen transcendentti monoteismi. Eli se yhteinen jaettu moraali onnistuu ainoastaan monoteismissa, ja hän tavallaan loi tämän moraalisuuden kautta sen koko sen argumentin. Ja tässä me huomataan, että on tosi lähellä sitä, mitä hän sanoi niistä Pantheonin jumalista, mutta sitten kuitenkaan ei. Eli tässä on tämmöinen lisätvisti, eli nämä kreikkalaiset, joiden jumalat ovat todempia kuin todet, ovatkin nyt siinä tilanteessa, että ne itse asiassa eivät olekaan todempia kuin todet, koska monoteismi on niin paljon parempaa. Tämä niin kuin avaakin just sen, että nyt ollaan jo aika kaukana siitä, että mikä on suosittua ja muuta vastaavaa. Eli jos me ruvetaan miettimään ihmiskuntaa, niin minkä ihmeen takia kaikki polyteismit ei korvaudu monoteismilla niin kuin koko ajan? Luulisi, että näin kävisi, kun kerran ihmiset menee niihin arkkityyppisiin ajatteluihin. Ja minua eniten tässä nyt ehkä huvittaa se, että tietysti eihän tämä kumoo mitään Dawkinsia. Eli jos Dawkins ajattelee, että Jumalan on oltava luonnontieteellä todistettava konsepti, niin onko tämä nyt sitten falsifioinut sen? Onko tämä nyt luonnontieteellinen todiste sille, että on olemassa joku Jeesus-heevo? Ei. Ja tämä tavallaan avaakin just sen, että hän määrittelee Jumalan uusiksi, ja sitten Dawkins on sen takia väärässä, mikä luo mieleen siis semmoisen
Günter Lairdin argumentti, jossa hän selittää siitä, että bat ja bat on sama asia näin niin kuin kirjakielisesti. Eli pamppu ja lepakko näyttää samalta, mutta sitten jos joku kertoo, että hän pitää lepakoita söpöinä, bats are cute, niin sitten joku toinen rupeaa sanomaan niin, mutta oikeasti tämmöiset kovat puukappaleet on aika irvokkaita ja niillä tehdään väkivaltarikoksiakin, koska bat is bat. Ja tämän kuvaa just sen, että Jordan Peterson kumoo Dawkinsin määrittelemällä kaikki Dawkinsin käyttämät sanat uusiksi, mikä tietysti on ihan hauskaa, mutta mä niinku huvittaa tässä lähinnä just se, että kun en mä niinku erityisesti ole Dawkinsin fani tai Dawkinsin puolella, mutta hyvin harvoin näkee yhtä tyhmää kumousta. Elikkä hänellä on jokin toinen teismin määritelmä, johon hän on luonut tämmöisen sofistisen kudelman. Ja sen takia, koska hänellä on tämä kudelma, niin Dawkinsin näkemys ihan toisella tavalla määritellystä jumalasta on jotenkin kumottu ja tyhmä ja väärä, mikä on tosi outoa, koska mä näen, että vaikka Jordan Petersonin jokainen lausuma olisi totta, mitä siis en näe, niin siitä huolimatta niin ei se tekisi tuolle Dawkinsin argumentille yhtään mitään niin kuin loogisesti tai epistemologisesti tai mitenkään muutenkaan. Ja mitäköhän helvettiä tämä sitten tarkoittaa? Minulla on tästä aika yksinkertainen näkemys. Eli minä näen, että tässä saattaa olla takana ihan pitkäaikainen tavoite. Eli Jordan Peterson psykologina tietenkin ymmärtää sen, että ihmisiä ei välttämättä saada hyppäämään mukaan suoraan. Eli sä et kovin hevillä hyppää sinne teismiin, jos sulle vaan suoraan ruvetaan syöttämään kaikki se, mitä mieltä Jordan Peterson nyt onkin. Eli hänellä on aika paljon aika frinchejä ajatuksia, ja hän joutuu tavallaan lusikalla syöttämään ne, koska hän ei voi tavallaan kauhalla antaa, koska ihmiset ei suostu nielemään sitä kaikkea. Ja mä näenkin, että tää tämmönen hivutustaistelu on semmonen ehkä se kuvaavin asia. Eli ensin saadaan yleensä konservatiivit puolelle, sitten näistä saadaan olemaan tyypit pikkasen myötämielisimpiä teismille, ja lopulta sitten se Jeesus-pilleri saadaan heille vähän niinku annettua. Ja siitä on aika vaikea varmasti siitä kurimuksesta hypätä pois, kun jos sä oot puolustanut, että Jordan Peterson on hieno mies ja oot sitonut sun identiteetin ja poliittisen näkemyksen siihen, että hän on hieno mies, niin sun on todella vaikeaa tunnustaa, että olinpahan väärässä ja haksahdin ketkuun. Ja siitähän tässä tavallaan on kysymys, eli Jordan Peterson puhuu mahtipontisia, mutta hän on oikeastaan aika mallityypillinen ketku keinoiltaan, mikä on tavallaan hämmentävä. Mutta tietysti tässä nyt aika avoimesti paljastuu juuri se, että eihän se Jordan Peterson mitenkään kauhean sekulaari ole. Ja samalla tässä näkyy just se, että on oikeastaan aika vaikeeta ollakin semmoinen perinteisellä tavalla arvokonservatiivi kaiken tämän kulttuurirelativismin vastustamisen ja muun kanssa, jos sä et ole teisti. Että se arvokonservatiivien tapa ajatella on sellainen, että vaikka muuten sä voit kyllä rakentaa moraalia ilman teismiä, jopa objektiivista moraalia ilman teismiä, niin arvokonservatiivisuuden sisällä tää on hyvin vaikeeta. Sä et oikein saa tehtyä sitä edes kulttuurievoluution tai, no sanotaan psykologisen, tämmöisen evoluutiopsykologian kautta. Ja se niin kuin näyttää just siltä, että nyt niin kuin tämmönen sekularismi on pakko karistaa jossain vaiheessa, koska nämä systeemit ei sovi yhteen. Ja se, mihin tämä oikeastaan johtaa, niin on se, että jos me ruvetaan miettimään, että mitä arvokonservativismi on laajassa mielessä, niin se on ideologioiden kommunismia. Eli jos me ajatellaan, että kommunismissa otetaan kantaa tuotantovälineiden omistamiseen, ja siinä on just se, että täytyy olla semmoinen yleinen omistaja, joka sitten keskusohjatusti hallitsee asioita. Tämä nyt on oikeasti karkeistus, oikeasti mene näin, mutta tämä on se yleinen kuva, joka menee varmaan joihinkuihin läpikin ja tulee vähintään ymmärretyksi. Eli on just se, että tällainen keskushallittu tapa hallita bisneksen tekoa ja tehtaita ja kaikkea muuta. Ja sehän on nimenomaan se, mikä niinku kommunismissa monia järkyttää. Vapaa yrittäminen ja jokainen saa itse päättää, että millä tavalla ansaitsee rahaa ja tekee bisnestä ja kaikkea muuta tällaista. Nämähän on ne arvot, mitkä siinä on vastakkain. Mutta kun me katsotaan arvokonservatiivia, niin koko teemahan on oikeasti just se, että tässä on tämä kristinusko ja se keskus ohjaa teitä ja ne vaatii sen semmoisen keskushierarkian, joka on vain se yksi hierarkia, joka jäsentää ihmiset parempiin ja huonompiin, ja sitten siellä täytyy olla se statushierarkia. Sen takia se dominanssihierarkia on niin tärkeä osa Jordan Petersonillekin.
Eli sieltä selkeästi nousee just se, että ne on ideologioiden kommunismia, koska niiden tehtävänä on keskushallita. Ja se on se koko niiden juttu. Et se onkin oikeastaan aika huvittavaa nähdä se, koska tämmöisissä argumenteissa hyvin helposti nousee esiin. Eli täytyy olla se yksi hierarkia ja yksi moraalimallisto, joka sitten luokittelee ihmiset hyvin ja huonoihin. Ja se tavallaan täytyy olla ja ilman sitä ei ole yhteiskuntaa. Ja se niin kuin avaa just sen, että jos se on polyteistinen, niin sekään ei ole vielä riittävän hyvä. Ja siihen on tavallaan niin kuin pakko mennä ennemmin tai myöhemmin. Ja ilmeisesti Jordan Peterson on tajunnut sen, että hän ei voi suoraan sanoa tätä, koska moni arvokonservatiivi on kuitenkin ollut ateisti. Ja uusi ateismi varsinkin, Dawkins ei näin, niin teki semmoisesta oikeistolaisesta ateismista jopa ihan trendikästä, kun aikaisemminhan se oli vähän ennenkuulumatonta. Ja se niin kuin avaa just sen, että tällähän tavallaan saa ensin tyypit puolelle ja sitten tavallaan muuttamaan mieltään asteittain. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen strategia, koska se ei näytä toimivan. Ja se on jännittävä asia, koska se niin kuin kertoo, että miten vaikeaa ihmisten mieltä on muuttaa. Et vaikka niin kuin Jordan Peterson ympärillä oli jo vähän kulttimaisia piirteitä, niin nämä piirteet eivät olleet riittäviä, jotta hän olisi saanut ihan kaikki koot pillautumaan.